Hei, löysit tänne videon äärelle, jossa annan ohjeita pääsiäisen askelissa raamatturukoukseen ignatianisuuden hengessä. Ignatius Loyola samaan aikaan, kun Luther vaikutti Saksanmaalla katolista kirkkoa uudistaen, niin Ignatius tuolla Espanjassa eli omaa elämäänsä ja tavallaan myöskin oli uudistamassa katolisuutta sen myötä, mitä hänen elämässään tapahtui ja mihinkä ne tapahtumat häntä sitten johdatteli. Ignatius Loyola olisi halunnut olla ristiretkeilijä ja ritari ja pyysikin Paavilta lupaa päästä ristiretkelle pyhälle maalle, mutta että se kiellettiin häneltä. Ja hän loukkaantui eräässä taistelussa tykin ammuksesta niin, että jalkaa piti parannella pitkän aikaa. Ja lopulta se jalka toipui vaan sen verran, että ontuminen oli aina sitten riesana elämänmatkan varrella. Toipumisen aikana Ignatiukselle tuotiin hengellistä kirjallisuutta. Toisaalta hän luki ritariromantiikkaa, kertomuksia ritareista, heidän taisteluistaan ja valloituksistaan. Ja näitä tekstejä lukiessaan Ignatius havahtui, että aina kun hän luki sitä ritariromantiikkaa ja ritarikertomuksia, niin hänessä tuli levottomuutta, tyytymättömyyttä, rauhattomuutta ja syvää kaipausta, joka ei saanut täyttymystä. Ja sen sijaan, kun hän luki hengellisiä tekstejä, niin hän huomasi levollisuuden, tyytyväisyyden, tyyneyden ja rauhan löytyvän itseensä. Ja näin Ignatius Loyola havahtui kehittämään hengelliset harjoitukset, joihinka liittyy tämä raamattua rukoillen tapa. Ignatiuksen hengellisissä harjoituksissa on lähtökohtana alkuperusta ja pohja. Jaan tässä näytölle esityksen, jonka kautta hivenen avaan tätä käsitteistöä. Eli Ignatiuksella alkuperusta ja pohja lähtee siitä, että ihminen on luotu ylistämään, kunnioittamaan ja palvelemaan Jumalaa, meidän Herraamme, ja siten saavuttamaan sielunsa pelastuksen. Siinä on siis ihmisen elämän tarkoitus ja myöskin vastaus meidän syvimpään kaipaukseen. Olla vuorovaikutuksessa yhteydessä Jumalaan ja olla niin hänen rakkautensa kohteena, että se synnyttää meissä ylistämistä, kunnioitusta ja palvelua Jumalan suuntaan ja myös lähimmäisiimme päin. Ennen kaikkea palvelua. Ehkä luterilaisena saatat kiinnittää huomiota sanaan saavuttaa sielunsa pelastuksen. Katolisuudessa ajatus tällaisesta Kristuksen kaltaistumisesta tai Jumalan kuvan kaltaistumisesta, yhteistyöstä Jumalan kanssa siinä, että hänen kaltaisuutensa ja hänen kuvansa meissä vahvistuu. Se voi olla myös luterilaisuudessa luterilaista kilvottelua, siis tulemista aidommaksi omaksi itseksi ja lähempänä Jumalaa eläväksi, hänestä hengittäväksi. Paavali kirjoittaa, Jumalassa me olemme, liikumme ja elämme. Hän on siis lähellä meitä ja me olemme hänessä. Ignatius lisäksi toteaa sen, että kaikki luotu on annettu ihmiselle tätä tarkoitusta varten, että niitä käyttäisimme löytääksemme ja päätyäksemme lähemmäksi Jumalaa. Tämä on aika huikea ajatus, koska se mahdollistaa monella tavalla tutkimisen siinä, mitä meidän ympärillämme on. Ja samalla siinä tulee meille tehtäväksi erottelu. Erottelu ja sen tunnistaminen, että kaikki se, joka vie meitä etäämmälle Jumalasta tai tulee yhteyden väliin Jumalan lähimmäisen ja oman aidon itsemme kanssa, niin se on hylättävä. Ja kaikki se, joka rohkaisee meitä olemaan aidosti oma itsemme yhteydessä lähimmäisiimme ja vie lähemmäksi Jumalaa, niin sitä pitää vahvistaa ja lisätä elämässä. Niin kuin Ignatius päätyi hylkäämään ritariromantiikan ja haaveet ristiretkistä ja teki harjoitteet ja hengellisen harjoitukset ja lähti kulkemaan tietä, joka erottelun
harjoittamisen kautta vei häntä lähemmäksi Jumalaa. Erottelussa me siis tunnistamme sen, että mitä meissä tapahtuu Raamatun tekstien äärellä. Synnyttääkö se meissä levollisuutta, rauhaa, tyyneyttä? Ja viekö valintamme, mitä elämässä me teemme, meitä kohti levollisuutta vai levottomuutta? Jos huomaamme sen vievän levottomuuteen, niin meillä on aina mahdollisuus valita uudelleen. Ja Ignatius myös opettaa sellaisesta ajatuksesta, että meidän pitäisi olla kiinnittymättä siihen, mitä meillä on. Tuo sana suhtautua yhdentekevästi on aika ehkä negatiivisestikin sanottu, niin kuin, että välittämättä tai arvoa antamatta. Ajattelen ehkä enemmän siihen suuntaan, että arvostaa sitä, mitä on, ja samalla olla valmis koska vaan siitä luopumaan. Aika pelottava ajatus. Niin kuin itse ajattelen, että on tavattoman kiitollinen tällä hetkessä siitä kodista, jonka tänne Jokioisille on saanut laittaa ja rakentaa ja jossa saan olla ja jossa nautin olla. Ja samalla pitäisi jollakin tavalla olla koska vaan valmis luopumaan siitä. Jopa pelottava ajatus siinä mielessä, että mitäpä jos Jumala haluaa koetella, että olenko valmis luopumaan. Joka tapauksessa Ignatius kiteyttää yksin, sitä meidän on kaivattava ja sen valittava, mikä yhä enemmän johtaa meitä kohti sitä määrää, mihin meidät on luotu. Eli kohden sitä, että ylistämme, kunnioitamme ja palvelemme Jumalaa. Se on alkuperusta ja pohja ja ajattelussa vielä se, että Jumala on luonut sinut ja minut rakkautensa kohteeksi. Hän kaipaa olla kanssamme. Hän kaipaa olla lähellämme ja kaipaa sitä, että me tulemme hänen luokseen. Ja siihen saa luottaa näissä raamatturukoushetkissä, että Jumala jo on valmiina odottamassa meitä, kunhan meillä vaan on aikaa antaa hänelle. Tässä on Ignatiuksen rukous Anima Christi, Kristuksen sielu. Sitä voit vähän siinä lueskella ja katsella ja kuulostella, mikä siinä tänään juuri sinua koskettaa ja mihinkä havahdut. Tämä voi olla rukous, jolla aloitat rukoushetkesi tai jolla päätät rukoushetkesi. Yksi rukous, jota itse käytin, oli suurin piirtein sellainen rukous, että Jumala, kaikki se mitä olen, mitä omistan, mitä muistan, mitä tiedän, tunnen ja tahdon, sen tuon sinulle, sillä sinulta sen lahjaksi olen saanut. Ota se vastaan ja käytä tahtosi mukaan, kunhan annat minulle vain armosi ja rakkautesi. Sekin oli jotenkin pelottava rukous. Päästään niin kokonaisvaltaisesti irti kaikesta siitä, mitä olen tai mitä minulla on tai mitä minulla on ollut tai mitä tiedän ja tunnen ja tahdon. Että ne kaikki Jumalan käyttöön. Vain kaivate hänen rakkauttaan ja armoaan. No, kun katselemme vähän eteenpäin, niin löydämme kyllä sen tavan, millä haluat ehkä itse johdatella itseäsi siihen raamatturukoukseen. Aika usein, kun me luemme raamattua, niin meillä on tapana järjellä pyrkiä ymmärtämään. Pyrkiä järjellä ymmärtämään ja tietämään ja hallitsemaan sillä tavalla, jollakin tavalla sitä Raamatunkin kertomusta. Jos palautat mielisi luomiskertomuksen, niin siellä se sihisevä, suhiseva ääni syntiinlankemuksen äärellä sanoi, että voi, ette te suinkaan kuole, vaan te tulette tietämään hyvän ja pahan. Siis tietäminen sen sijaan, että jäisi Jumalan hyvään huolenpitoon ja luottaisi hänen huolenpitoonsa. Niin siinä on jotakin sellaista hyvin perin inhimillistä. Tietää, ymmärtää ja sitten hallita ja kontrolloida. Ja monesti me jäämme Raamatun tekstin äärellä kiinni siihen, että mikä nyt on oikea tulkinta. Olenko ymmärtänyt tämän niin kuin se pitää ymmärtää ja se jää tuonne pään tasolle, tuonne korvien väliin ajattelun tasolle. Ignatius haluaa kutsua meidät vähän työskentelemään sen kanssa, että pääsisimme järjen päätelmistä
syvempälle tunteen tason merkityksellisyyteen. Niinpä hän ohjaa harjoitusten tekijää näyttämöllistämään. Ja tämä on nyt se, mitä tässä Raamatturukous-ryhmässä pyritään tekemään. Ajatuksena on se, että kaikki se, mitä me olemme, se on Jumalan luomaa. Ja hän on antanut meille toisaalta järjen, hän on antanut meille tahdon ja hän on antanut myös mielikuvituksen, jokaiselle omanlaisensa mielikuvituksen. Hän on antanut meille aistit ja hän on antanut meille kehon, ruumiimme. Ja hän on antanut meille henkensä, siis sen elämän voimamme ja toisaalta pyhähenkensä johdatuksen ja pyhähengen läsnäolon. Sitä me pyydämme joka rukoushetken alussa, että pyhähenki tulee meitä ohjaamaan ja johtamaan tässä rukoushetkessä. Olennaista on se, että nyt otetaan mielikuvitus rohkeasti käyttöön. Luottaa, että mielikuvitus on Jumalan meille antama lahja, kyky ja taito, jota voi myös harjoittaa. Ja luottaa siihen, että Pyhä Henki johdattaa meitä ja käyttää mielikuvitustammekin Raamatun tekstin äärellä. Ja vielä siellä on se erottelun tehtävä. Että jos mielikuvituksemme lähtee laukkaamaan ja se, mitä mielikuvitus meille nostaa, lähtee viemään meitä pois aitona omana itsenä olemisesta tai etäämälle lähimmäisistä tai tekemään lähimmäisillemme pahaa tai vieraannuttaa meitä Jumalasta, niin silloin se mielikuvituksen haara on syytä unohtaa ja pyytää, että Pyhä Henki päästä mut vapaaksi tästä kuljetuksesta ja tule sinä johtamaan minun ajatteluani, minun tuntemistani, minun mielikuvitustani. Ja kun huomaamme sen mielikuvituksen tuovan jotakin tunneliikahdusta, niin jos se vie meitä lähemmäksi tutkimaan, mitä on olla minä tai mikä on suhteeni lähimmäiseen tai miten se mielikuvituksen liikahdus vie meitä lähemmäksi Jumalaa, niin siinä voimme levollisesti olla. Raamatun teksteissä on kuvattu aika paljon, mutta paljon on jätetty myös kertomatta. Ja nyt meillä on lupa kuvittaa noita kertomuksia tarkemmin. Rakentaa mielessämme se maisema, missä kuljetaan, että kun esimerkiksi Jeesus kulkee kohti Jerikoa, niin miltä se polku näyttää, onko se kapea, leveä, pölyinen, paljon tampattu, onko siinä kiviä vai pehmeää hiekkaa. Kun hän kulkee kohti Jerikoa, niin onko paahtava aurinkoinen päivä, mitä ääniä kuuluu, paljonko ihmisiä on kulkemassa, ketä menee kaupunkiin päin, ketä tulee ulospäin, onko eläimiä liikkeellä, miten Jeesus kävelee kohti Jerikoa, keitä hänen lähellään on, ketkä pyrkii hänen lähelleen, mitenkä ihmiset suhtautuu, katselee Jeesuksen kulkemista ja joukon tulemista kohti Jerikoa ja mihinkä Jeesus kiinnittää huomiota matkalla. Voit kuvitella, miten aurinko paahtaa ihollesi tai onko tuulen virettä, kuulet ääniä, kaupungin melua, haistat ehkä jotain, eläinten tuoksuja, ihmisten tuoksuja, ruuan tuoksua, kaupungin torin mausteiden ja kaiken myytävän tuoksua. Tunnet jalkojesi alla kadun tai käveltävän pinnan askelmat ja tuulen ihollasi ja auringon säteet ihollasi. Ja näet asioita ja ehkä haluat myös kokeilla jotain. Ja voi olla, että yllättäen ohikulkija tarjoaa leipäpalaa ja maistat leipää tai Jeesus on taittanut jonkun viljatähkän, jota hän tarjoaa, että ota säkin tästä jyviä ja maista. Ja sitten rohkeasti käytät niitä aisteja ihan mielikuvituksen varassa maistellen niitä juttuja. Ja nyt on lupa lisätä myöskin, että jos sanot, että Jeesus kulki opetuslasten kanssa, niin katsella, että ketä opetuslapsia oli, minkä näköisiä he oli, keitä muita oli niiden 12 lisäksi, keitä ympärillä oli. Että voi lisätä näitä hahmoja sinne. Ja näyttämöllistämisen keskeinen tavoite on löytää itsesi siinä kertomuksessa. Jollakin tavalla hahmottaa ja havahtua siihen, että että minähän kuljen tuolla joukossa tuossa kohdassa. Tai tänään mä olenkin tuossa Jerikon tien vieressä oleva sokea kerjäläinen, joka huuttaa Jeesus, Daavidin poika, armahda minua. Tai mä olen joku sivusta seuraaja, joka ihmettelee, mitä tapahtuu. Tai mä olenkin yksi opetuslapsista, joka menee sille sokealle sanomaan, että ole hiljaa, älä häiritse Jeesusta. Ja joka saa kuulla Jeesuksen sanat, että
tuokaa hänet tänne. Olennaista on ehkä tämän näyttämöllistämisen äärellä pyrkiä vuoropuheluun. Löytää oma paikkasi, missä olet ja kuka olet ja miten liityt muiden toimintaan. Ja kuulostele, että kuka haluaa jutella sun kanssa tai kenen kanssa sä haluat jutella. Ja ennen kaikkea, jos kertomuksessa on Jeesus, niin mitä Jeesus haluaa sanoa sinulle tai millaista juttelua sä haluat Jeesuksen kanssa käydä. Ja kiinnitä huomiota ilmeisiin, eleisiin, asentoihin, siihen missä kukin on suhteessa toisiinsa. Esimerkiksi Pietari hiilivalkealla, millä tavalla hän on hiilivalkealla katselemassa muita lämmittelijöitä ja syrjäsilmällä seuraa, missä Jeesus kulkee, kun häntä kuulustellaan. Ja Pietari ehkä muistaa, että Jeesus on sanonut, että ennen kuin kukku kahdesti laulaa, sinä minut kolmesti kiellät. Ja siinä hän sitten erilaisten tivaajien äärellä kolmannenkin kerran kieltää mestarinsa. Ja samalla Jeesus katsoo Pietaria ja Pietari Jeesusta, millä katsella he katsovat toisiaan. Tai mikä ele tapahtuu Pietarissa, kun kukko laulaa, tai miten hän reagoi, kun toiset sanoo, että etkö sinäkin ole niitä Jeesuksen seuraajia. Ja kaiken tämän keskellä, kun kiinnität huomiota, niin samalla kuuntelet liikahduksia itsessäsi. Missä kohdassa kehossasi tapahtuu jotain, missä kertomuksen kohdassa huomaat jännittyneisyyden tai rentouden tulevan kehoosi tai hengityksen rytmin muuttuvan. Eli keholliset muutokset huomioit. Ja sitten myöskin huomioit tunnetason muutokset, mitä mun tunteissa liikahtaa. Vai liikahtaako mitään? Voi olla, että jäät ihan ulkopuoliseksi ja tulee kokemus, että tämä nyt ei kyllä kosketa millään tavalla, ja sekin on jo merkittävä havahtuminen. Esimerkiksi kertomuksessa, kun Jeesuksen luo tuodaan lapsia, jotta hän siunaisi heitä, niin voi olla, että huomaat, että tämä ei mua kosketa millään tavalla. Että voit jäädä kuuntelemaan sitä, että minkä takia tämä ei kosketa mua, mitä tämä kertoo musta, millaisesta Jumalakuvasta tämä musta kertoo. Ja mitä mä oikeastaan haluaisin, että mä kokisin tämän tekstin äärellä. Joka tapauksessa seuraa niitä muutoksia, liikahduksia sinussa, joita tapahtuu. Ja ne liikahdukset, jotka tuntuu vievän etäämmälle sinua Jeesuksesta tai Jumalasta, tai vaativat sinua muuttumaan joksikin toiseksi kuin olet, tai etäännyttää lähimmäisistä, niin sitä voi jäädä kuuntelemaan, että mistä tämä nyt tulee. Koska Ignatius myös puhuu siitä, että meissä vaikuttaa kolmenlaista tahtoa tai ääntä tai houkutusta. Toisaalta on se meidän oman tahtomme ääni, joka usein on sellainen vahvin ja voimakkain ja peittää alle ne muut äänet. Sitten on se sielunvihollisen ääni, joka houkuttaa meitä poispäin Jumalasta tai koittaa sanoa, että ei, et sä nyt tollain voi toimia ja ei Jumala tosta pidä ja et sä nyt tolla tavalla voi Jumalaa lähestyä. Tai jollakin tavalla, mitä nyt sielunvihollinen voikaan tehdä. Ja sitten se kolmas ääni on Jumalan ääni, Jumalan kutsun ääni, Jumalan lohdutuksen ääni, Jumalan rohkaisun ääni, Jumalan tahdon ääni. Ja näitä meidän pitää kuulostella, kun me havahdutaan siihen liikahdukseen, niin onko tämä mun oman tahdon saama liikahdus vai johdattaako tätä liikahdusta nyt se sielunvihollinen vai onko tässä Jumalan pyhä henki, joka liikuttaa mua kohti Jumalaa. Ja jälleen kerran sitä erottelua harjoittaen, se mikä vie meitä Jumalaa kohden, sitä vahvistetaan ja mikä vie etäämälle Jumalasta ja siitä päästetään irti ja edetään kohden sitä Jumalaa. No, miten tätä rukoushetkeä sitten toteutetaan? Ensinnäkin sovit läheistesi kanssa, että mä oon nyt tällaiseen Raamatun rukoussysteemiin lähtenyt mukaan ja se tarkoittaa, että mulla on rukoushetki ja silloin mä asetun tohon ja kun mä sytytän kynttilän, niin sitten mä toivon, että annatte mun olla ihan rauhassa sen aikaa, kun se kynttilä palaa. Ja teet sitten tilasta levollisen. Huolehdit, että kaikki niin kuin semmoinen pakollinen tekeminen, mitä on pakko tehdä, niin on tehtynä. Että sitten kun sä asetut siihen ja sytytät kynttilän, niin siinä voi olla myös ikoni tai risti tai joku muu symboli sinne, jota katselet ja asetut siihen ensin tietoisesti, että tässä mä nyt olen, hengittelet muutaman kerran ja
kuulostelet siltä, että miltä tuntuu istua tässä ja miltä mun keho tuntuu juuri nyt ja rauhoitut ja tuut tietoiseksi, että mä istun nyt tässä ja tähän mä oon valinnut asettua ja tässä mä haluan olla, koska Jumala tässä mua jo on vastassa ja on kaivannut olla mun kanssa tässä rukoushetkessä. Sitten tulee aloitusrukous, joka voi olla esimerkiksi Anima Christi, Kristuksen sielurukous. Tai sitten rukous, jossa sanot Jumalalle, että hei, taivaisa, tässä mä oon sun edessä, mä haluan olla sun läsnäolossa. Ja huomaat, että mulla on tällaiset huolet, nämä huolet mä haluan jättää sulle ja kaikki nämä, mitkä asiat taakottaa mua ja painaa, niin mä tuon ne sulle ja pyydän, että sä pidät niistä huolen ja annat mulle levon tämän kaiken keskellä. Ja sitten voit kiitollisuudella tuoda esiin, että on ollut mahtava päivä tai tänään mä haluan taivaisa kiittää sua siitä ja tästä tai musta on niin ihana hetki asettua tähän raamatturukoukseen, että kiitos tästä mahdollisuudesta. Ja sitten pyydät Pyhää Henkeä, että tuu Pyhä Henki johtaa mun rukousta ja me jää luottavasti Pyhä Henki sun johdettavaksi tässä raamatturukoushetkessä. Eli tietoiseksi tuleminen, rukous, jossa jätät taakat taivaisa huoleksi, olet kiitollisuudella hänen edessään ja pyydät Pyhän Hengen ohjausta ja johdatusta. Sitten tulee tekstin lukeminen. Luet sen tekstikatkelman muutamiin kertoihin läpi, hitaasti, rauhallisesti, niin että pikkuhiljaa muistat, mitä siinä tapahtuu. 3-5 kertaakin voi olla, että joudut lukemaan sen kaikessa rauhassa. Tässä kohdassa ei kannata kiirehtiä mihinkään, vaan lukea se teksti läpi niin, että se hahmottuu, että tällainen tapahtumien ketju. Vältä ymmärtämisen etsimistä, vaan ota kertomus vaan haltuun sillä tavalla, että pystyisit sen itse kertomaan. Siinä voi auttaa se, että kirjoitat sen lause lauseelta, jokainen lause omalle riville. Ja näin hahmotat sen rakenteen, mitä kertomuksessa on. Ja kun se kertomus on tullut jollakin tavalla tutuksi, niin lähdet mielikuvituksen matkaan näyttämöllistämään sitä kertomusta. Käytät kaikkia aisteja ja ihmettelet ja kuulostelet ja katselet ja tuut tietoiseksi siitä, että tässä kohtaa mä oon kertomuksessa ja tällaista vuoropuhelua käydään tässä ja Jeesus puhuu mulle tällaista ja mä haluan puhua Jeesukselle tällaista tai joku muu puhuu mulle jotain. Ja kaikessa rauhassa siinä katselet sitä ja sitten kun rupeaa olemaan aika päättää rukousta, niin esimerkiksi sä meidän rukouksella päätät sen rukoushetkesi. Ja sitten siirryt selkeästi eri kohtaan ja otat esiin hengellisen matkapäiväkirjasi. No mikä se on? Se voi olla vihko tai parhaimmillaan se on muistikirja, jonka olet tavallaan muistikirjan luokseen kutsuen löytänyt. Eli lähdet ostosmatkalle ja kyselet, että minkälaisen muistikirjan mä haluan tähän hengelliselle matkalle, tälle pääsiäisen askelusten matkalle nyt valita ja mikä kutsuu. Ja se saa olla just sellainen vihko tai muistikirja, mikä hyvältä tuntuu. Ja se on sinun hengellinen matkapäiväkirjasi, jonka kirjaat sitten niitä havaintoja, ajatuksia, oivalluksia näistä Raamatun rukoushetkistä. Eli rukoushetki eri kohdassa ja kirjaaminen eri kohdassa. Kohta palaan siihen, että mitä sinne kannattaa kirjata, mutta kertaan vielä tuon rukoushetken kulun. Jos olet päättänyt, että puoli tuntia tai 45 minuuttia kerrallaan pidät raamatturukousta, niin sitä 45 minuutista esimerkiksi asettuminen on rauhassa semmoinen 5-10 minuuttia. Sitten se Raamatun kertomuksen lukeminen ja näyttämöllistäminen, lukeminen ehkä 15 minuuttia ja näyttämöllistäminen 20 minuuttia ja sitten 5 minuuttia siinä lopussa vielä sellaista kokonaisuuden katselemista ennen kuin päätät rukouksella. Ja sitten siirryt kirjaamaan ja tutkimaan sitä, mitä äsken tapahtui. Ajatuksena on tavallaan kirjata sinulle olennaiset havahtumiset. Toki jos haluat, niin voit kirjata kaiken sen, mitä koit siinä raamattukertomuksen tai raamatturukouksen äärellä. Miten kuvitit asioita, se voi rikastuttaa sun mielikuvitusta ja helpottaa mielikuvituksen käyttöä.
Keskeisintä on ehkä kuitenkin kirjata se, että kun katselin itseäni Jerikoa vievällä tiellä ja löysin itseni heidän joukostaan, jotka oli vaientamassa sokeaa, joka huusi Jeesusta. Siinä kohdassa tunsin itsessäni tunteen, jota en oikeasti halunnut katsella. Siis se, että olin estelemässä jotakin kohtaamasta Jeesusta. Tätä täytyy miettiä ja tutkia, mitä tämä kertoo musta. Ja sitten voit hetken aikaa miettiä sitä, että mitä tämä kertoo ja kirjata sitä hengelliseen matkapäiväkirjaan. Ja sitä voi sitten seuraavalla kerralla, ennen kuin asetut rukoushetkeen, niin joko vilkaista vähän, että mitä edellinen rukoushetki oli tuonut sulle hengelliseen matkapäiväkirjaan, tai se rukoushetken jälkeen, kun siirryt kirjaamaan sen seuraavan rukoushetken löytöjä, niin katso, että mitäs mä viimeksi tästä oivalsin. Niin huomaat näiden kirjausten myötä hiljalleen sen, mitä Jumalan pyhä henki tekee sinussa työtään ja vaikuttaa sinussa. Olennaista ei ole siis se kirjaaminen, vaan viipyminen sen Raamatun tekstin äärellä. No, sitten päästään yhteen Ignatiuksen ajatukseen. Eli jos sä oot itsesin kanssa ja Jumalan kanssa sopinut, että mä oon 45 minuuttia 3 päivän aikana rukouksessa Raamatun äärellä. Ja sitten sulle tulee olo, että tämä on niin mahtavaa ja tämä tuntuu niin hienolta, mä haluan viipyä tässä pidempään, että menee melkein se tunti. Niin Ignatius kehottaa sitten vähentämään aikaa. Eli teetkin vain 40 minuuttia. Eli ei pidä kiirehtiä ja ahnehtia eteenpäin. Ja toisaalta jos tulee olla, että tästä ei nyt irtoa mitään ja mä en jaksa nyt ja puolet vie jo eteenpäin ja on pakko mennä tekemään sitä ja tätä ja tota. Että se meinaa jäädä puoleen tuntiin se 45-minuuttinen tai 2-3 minuuttia meinaat sitä tinkiä, niin Ignatius sanoi, että lisätäänpä aikaa. Eipä velttoilla, eipä anneta laiskuuden hengen tai velttouden hengen viedä meitä eteenpäin. Eli jos olet sopinut 45 minuuttia, niin se on 45 minuuttia. Jos olet sopinut 3 kertaa ennen seuraavaa tapaamista, niin se on 3 kertaa ennen seuraavaa tapaamista. Mitä sitten tapahtuu tapaamisissa? Tapaamisissa me tullaan yhteen ja luetaan se raamattu teksti läpi, tai jos on useita tekstejä, niin voi olla, ettei kaikkia lueta läpi, mutta että sitten jokainen jakaa omista löydöistään sen olennaisen. Jos on useampi teksti, josta sitten jakaa, niin kertoo, että tätä tekstiä kun mä luin, niin mulle tuli tällaisia ajatuksia ja tämän mä löysin sieltä. Ja me muut kuunnellaan sitä kunnioittavassa hengessä, koska se sun ainutkertainen kokemus Raamatun tekstin äärellä tunnetasolla, sulle merkityksellisellä tasolla on tärkeää. Sitä ei voi kukaan arvostella ja sen takia siihen ei keskustellenkaan liitytä tai kommentoida. Vaan kuunnellaan kunkin kertomus ja löydöt ja hiljaisella rukouksella kiitetään siitä, mitä me on voitu niiden kautta rikastuttaa omaa kokemustamme ja siunataan sitä kokemusta, joka juuri kuultiin ja pyydetään, että Pyhä Henki jatkaa hiljaista työtään tässä matkalaisessa. Nyt on siis kyse Raamatun rukoilemisesta ja lukemisesta tavalla, joka vie meidät henkilökohtaiseen suhteeseen Raamatun tekstin kanssa merkityksellisesti juuri nyt. Ja tuut yllättyyn, että se mikä ensimmäisellä lukukerralla oli merkityksellistä, ei välttämättä kosketakaan seuraavalla kerralla, ja 3. kerralla on se ihan eri teemat. Ja voit yllättyä siitäkin, että että eikö mun tarvikaan löytää oikeaa Raamatun tulkintaa, vaan voin ennen kaikkea kiinnittää huomioon siihen, että mikä on mulle merkityksellistä tänään tämän Raamatun tekstin äärellä. Ajattelen, että tässä Raamatturukouksen tavassa olennaista ja merkityksellisintä on juuri se, että löytyy se henkilökohtainen suhde ja vuoropuhelu Raamatun tekstin kanssa, joka lähtee meitä sitten muuttamaan ja rohkaisemaan, tulemaan entistä vahvemmisiksi, joka olemme, entistä avoimemmin olemaan suhteessa lähimmäisiimme ja olemaan entistä lähempänä Jumalaa. Tällaista tämä nyt sitten olisi. Ja mä laitan linkin seurakunnan nettisivuille, jonne tulee tieto siitä, että minkälainen raamattu työskentely on ennen seuraavaa tapaamistamme.
Ja ensi viikon tapaaminen on torstaina kello 18.30. Se on muistaakseni, onko se nyt 13. päivä sitten torstai. Ja ehkä hieman tulee muuttamaan noita tapaamisaikoja, että mahdollistuu useammalle ihmiselle osallistua tähän ryhmään tai tarjoan 2 eri reflektioryhmää viikon ajalle. Nyt jos et päässyt tällä kertaa online-tapaamiseen, niin tämän nauhoitteen kautta pääsit jo hyvään alkuun ja ei muuta kuin rohkeasti kokeilemaan. Ja voit ottaa toki yhteyttä minuun ja pyytää, että voitko pikkusen auttaa alkuun, niin katsotaan joku harjoite ennen seuraavaa kertaa, niin pääset tekemisessä eteenpäin. Kiitos kun katsoit tähän saakka. Siunattuja askeleita pääsiäisen askelissa matkalla ja rohkeutta Pyhän Hengen johdossa Raamattua rukoillen tehdä löytöjä itsellesi merkityksellisellä tavalla. Seuraavaan kertaan. Moi moi!